Jodi, ollaan Hämeenlinnan torilla. Täällä on pimeän kaupan ilta ja tässä on sitten vähän paraatia tulee, niin päästään ottaa vähän kuvaa. On kyllä hienon näköinen porterikin, äsken oli rintteri ja sitten täällä on näitä laitteita. Ei se, on se aika matala laite. Ja oli, nyt tulee näitä, mistä meikäläinen tykkää. Toivotaan, ettei tärise liikaa kädet. Jahas. Sorvari, niin silloin kuormakin päällä oikein. Siellä on Mercedes Volvon päällä. Niin. Ja sit tulee Scanian kesäkoukku. Olen kattonut ammattilehden sivulta tätä kyseistä. YouTubessa ammattilehti nimellä löytyy tää kesäkoukku. Ja tää on hieno peli. Tuommoinen olisi mukava itselle. Siihen. Kyllä täällä on hienoja laitteita. Ei ole paljon konekuskit vielä hakannut lavaa mytty. Tässä on kas hieno näkö. Jodi, se tulee sulinkovehkeitä. Tästähän on ollut paljon juttua, jos jossakin. Niin. Siellä on Juho Jyrkkä tehnyt hifit, JJ Customs löytyy tästä autosta, niin sieltä JJ Customsin kanavalta siitä myös video siitä, että mitä kaikkea sinne on tehty sisälle. Sisälle, juu. On kyllä pähennäkö. Siinä. Hyvät on äänet kyllä. Sulinkon toinen auto. Siinä olisi Volvo. Kyllä itse on sitä mieltä, että mitä enempi on valoja, niin sehän tuo näkyväisyyttä ja turvaa, niin sehän on hyvä. Tosta näkee, siellä pitää vähän katella, että ne saa kaikki mahtuu sopivaa kohtaa, niin päästään kiertämään siellä. Kyllä pakoputkekin osaa olla kiiltäviä sisältä, kun katsoo siinä. Ja sitä on hieno.
Lopen Mulli Express. Siinä on meikäläisen serkkupoikia karjapuskurissa, eli Michelin-ukkoja. Siinä on kans kiva pieni vaihtolava polvo. Se on kiva, kun näitä on, niin ihmiset näkee noita vähän, minkälaisia värkkiä ne on, ja pääsee sisällekin kyyläilemään, niin se on kiva homma. Mutta on just hienoa, että näihin nähdään vaivaa rakentaa nyt. Näitä. Tämä on Sinas-autokeskuksen Scania. Siinä on lava, et saa kyyttiin, ja sitten on vispilä vielä. Vähän kestää, että saavat ne paikalleen tuolla, niin päästään sitten kiertämään. Sitten olisi Mersu Jakari ja Actrossi. Siinä on Renaultia. Tää on kai ihan näppärän näköinen. Ja Renu. Tällä illalla tuovat hyvin oikeuksia nämä valot. Sieltä sitten maitoauto tulisi vielä Volvoa. Juu, niin mä lähden kattelemaan tuohon kiertää, kun ne saa nää paikalleen, niin katsotaan sitten vielä lisää. Niin mä lähden tässä nyt kiertää, kun nää on vähän niinku kaareen laitettu hienosti, niin ajan, niin näkee minkälaista on, ja toivotaan, ettei mukulakivi paljon häiritse. No. Siinä on hieno toi, nousee ylös, missä lukee hinaus ja on varoitukset. Mm.
Kyllä nämä on komeen näköisiä, mitä täällä löytyy. Siinä olisi rintteri meikäläisen makuun. Siellä olisi kaikki työkalut, mitä tarvii, niin tämmönen sitä pitäisi olla itse. Tehdä omasta tän tyyppistä. Katsotaan, mennään tuonne. Tuolla on sitten paloautoakin. Pääsee nuoriso vähän katsoa, minkälaista semmoitteenkaan on ja mitä siellä on niinku sisällä. Mä yritän täältä puikkelehtiä, niin katsotaan, kyllä täällä on niinku, on ne hienon näköisiä, ei voi muuta sanoa. Niin. Katsotaan. Täällä. Ja sitten olisi tämä Perhola maitoauto. Tämä on kans siisti. Mutta tämä oli tämmönen video tästä Hämeenlinnan perjantaina pimeän kaupan ilta torilla. Niin ei muuta. Kiva, että katsoit videon ja ei tähän muuta lopuksi kuin tärkeä juttu, että muistakaa pitää itsestänne ja toistanne huolta. Moikka moi!